mitä löytyy. Kaukosäänittäkö? Se on se putsi, mikä tuottaa sen lämmön. Heppa. Otetaan saada tää kasalle ja voidaan testata miten se lämmittää. Lämmittääkö se ollenkaan? Ulkona on 10 pakkasta. Onko täällä tallissa? Tää se heti testi. Eikä tässä lukee mitään ohjeita, miten tätä käytetään. Onko tätä niinku ruveta vaan käyttämään? Sikä lähde pois sieltä. Aika heppo siinä. Tääkin. Joo, me tutustutaan tähän ja katsotaan kohta uudestaan. Joo, siellä olikin sen verran kylmää, että tultiin tänne sisälle tekemään tää alkukasaus tähän. Katsotaan sit kun saadaan kasattua, niin saatais vähän lämpöä. No niin, 15 minuuttia myöhemmin eikä vieläkään ole yhtään aletta osapainoa. Mikään työkalu ei mahu mihinkään. Eikä pakoputke tarvii niin tiukalla, että vähän tulee sisään. Voisi ehkä olla kiinni. Siinä on semmosia. Aikamoinen putki. Valmiiksi kaikki vääntyneitä. Voi. Tää varmaan täytyy tulla tötterö tähän väliin. Vetääkö tähän otettu? Ja alku ei ainakaan yhtään lupaava tämän laitteen kanssa. Ei se mene sitä. Pakoputki on tämmöistä foliopeltiä. Tää pitäisi lämmitä 3,5 asteeseen. Aika pitkäikäinen putki. Ei se mene, ei muuta kuin pitää purkaa pois. No, tervetuloa takaisin ja rentoutumisnurkkaan. Tässä on puoli tuntia mennyt, parikin 3 herrat ja muutama kiinalainen glemmari ajoin. Vähän vaikutti silleen. Tää oli tosi hyvä tämmönen. Niin ensin vaikutelma vaikuttaa ihan lupaavalta. Jos ei nyt häkämyrkytykseen heti ensimmäisen päivän kuollut, niin tähän onnistui ihan hyvin. Tässä on vielä, että toimiiko tää. Tää nyt ei vakuuttanut ainakaan tässä kasauksessa. Tää vaan. Ehkä se sitten. Jos hirveästi on ylimääräisiä osia, en tiedä minkä näköisiä ohjeita ei ole mihin nää tulee. Minä varmaan mitään hirveä tärkeää. Mutta semmonen pikku. Varmaan ylimääräisiä laitettu Kiinaseen. Ei ne oo tärkeitä. Mikä tääkin? Kolme osaa ja puoli tuntia ja auenneet sormet ja
Ville. Kari, älä naura yhtään. Oot sä lamppu kiinalainen? Kiinalaiset laittaa. Noniin. Nämä on kaikki ylimääräisiä. Lähettää vaikka niistä hyvitystä, jos lähettäis takaisin ton. Tämmönenkin. Tuleeko se tohon? Joku oli laittanut tähän. Laitetaan myökin. Vedyttää. Emme saa tää mistään seinän läpi tuota putkea. Noniin. Lähdetään katsomaan lämmittääkö. Mikä ei oo parempi väliä. Ei ruveta tekemään niin suuret. Ylipäätänsä lämmittää sitä. Sitähän se nyt hyvin. Just tos mietittiin, että kumpaa me kuollaan ensin häkämyrkytykseen vai siihen, että tää talli palaa. Veikatkaa. Laittakaa kommenttia alle. Kumpi oikein. Kohta selviää. Yleensähän käyttöohjeita ei katsota, mutta ehkä nyt vois vähän muodon vuoksi katsoa kumminkin. Niin se joku tässäkin hommassa oikein. No ajetaan verovapaa polttoaineen tätä. Ohjeessa kyllä luki, että tää ei ole hyväksytty, että ei saa käyttää tieliikenteessä. Me voidaan sen takia käyttää punaista täällä. Muutenhan täällä pitäisi varmaan käyttää dieseliä. Onhan siinä pienet mahdollisuudet, että tää saattaa lämmittää, mutta jotenkin nyt on pieni epäilys. Nää näyttää 7 jotakin. Mikähän tuo? Ei kassi, mistä lähteis tosta päin? Joku lähti hurisemaan. Saaks tosta käännettyä lämpötila? Ei. No ne ohjeet kumminkin. Tai jotakin tapahtuu. En tiedä. Pitäisikö lukea ohjeet? Noniin, nyt ollaan siinä tilanteessa, että ollaan reilu 10 minuuttia ihmetelty tätä härveliä. Missä ei ole ohjeita, miten tää laitetaan päälle, eikä tää vielä ole lähtenyt. Tälleen tää nakuuttaa ja väliin se vähän puhaltaa. Ja ei se lämmintä ole tullut, eikä se ole lähtenyt päälle vielä tuo. Kaikkia muita ohjeita on, miten saadaan kännykällä ohjattua, mutta ei missään sanota, miten tää lähtee käyntiin. Että ei muuta kuin menkää ostoksille. Nää on hyviä. Noin, nyt se lopetti taas sen nakuttamisen. Vikakoodeja on monta sivullista. Jos tulee semmonen, niin voidaan täältä tutkia. Tälle hyvä hermoselle, niin tää on todella rentouttava toiminta. Nyt se taas purisee, mutta ei se lähtenyt päälle tuo. Lämmitin. Täällä on joku toinenkin nappi muuten. Mitähän tuosta tapahtuu? 3 nappia, niin ei se voisi olla niin hirveä. Tuohon tuli tommonen lämmittimen kuva. Käskettiin pyörittämään ja tekemään vaikka mitään, mutta mistä ei tapahdu mitään. Sitten se äsken jäi jumitilaa, piti ottaa piuha irti. Kertokaa joku lämmittääksä. Kylmää täältä ainakin. No, palataan taas kohta. Nyt jostakin ihan ilman mitään painamista ne lähti hurisemaan. Me
Se varmaan tulee jonkun asteesta lämpöä, mutta se ei uskalla painaa mitään, ettei se sammu. Nyt meillä tulee lämpö. Joo. Mitä tosta näytöstä ei ymmärrä vieläkään. Ei tätä ainakaan uskalla jättää päälle, kun itse lähtee kotoa pois. Tästä tulee lämpöisempää täältä putkesta, kun mitä tulee tuolta sisältä. Jos tän laittaisi tonne sisään. Näyttää -10. Kello on 15:07. Nyt saatiin puhelimeen tuo. Joo, kyllä se sammuu. Nyt me meni sen on ikävä kyllä sammuttamaan just, ei jos teet siitä painaa, kun se me saatiin käyntiin. Eli pystyy puhelimellakin ohjaamaan, mutta ei tää ole yhtään sen selkeämpi kuin tuo. Ja nyt me sammutettiin tuo laite vielä, eikä se lähde uudestaan päälle enää. Noniin, tämähän meni hienosti. Palataanko saadaan uudestaan käyntiin? Taas palattiin. Aina pitää nyt tässä on opittu tässä hetken aikana, kun kamera ei ollut päällä, niin on se, että älä sammuta jos saat kerran sen käyntiin. Jos se lähtee puhaltamaan lämmintä, niin sitä missään tapauksessa pitää sammuttaa, koska sitä ei saa uudestaan enää käyntiin. Nyt se haluaa viilentää. Lämmitin, mikä pitää viilentää ensin, että se pystyy lähtemään lämmittämään. Tää varmaan tässä on niinku käyttäjäperäinen tää ongelma, että tää ei toimi, mutta voisi tää olla jollakin tavalla vähän selkeämpikin. Ja niinku mistään tapahdu mitään ja saahan se sammumaan kyllä tosta, mutta ei se lähde. Siellä taas vilkkuu joku. Jos jollakin on samanlainen laite, niin voisi kirjoittaa sinne kommentteja ja kertoa miten tää toimii. Ei varmaan kyllä ole kenelläkään tämmöistä. Eikä varmaan kukaan halua tämmöistä ostaa. Nyt ne muuttuu taas nuo asteet tuo. Tosta voidaan katsoa, se hirveän hienosti lämmittää, mutta ei sieltä lämmintä enää tule. Täytyy taas puutata, käynnistää uudestaan. Tää yleensä auttaa. Päivirrat pois ja takaisin. Se kohta hajoaa. Nyt jos olisi kaljaa, niin siirtyisi tonne napopuolelle ja korkkaisi jonkun pullo sieltä. Yleensä sekin auttaa. Se katsoo edes nettisivulta, mitä ne kehuu tästä, että oliko tää helppokäyttöinen vai. Tää on ihan ihmettilassa. Ohjeesta ei saa mitään tolkkua edelleenkään. Tätä jostakin jonkunnäköiset aloitusasetukset takaisin. Noniin, ei muuta kuin palataan taas kohta. No nyt se saatiin taas päälle tuo täältä, mutta ei se taaskaan mitään puhalle. Ruvetaan taas täällä tarpumaan näitä nappeja. Ja se kohta sammui. Ja nyt palaa kyllä itse asiassa tuo punainen valo, että saattaa se olla, että se kohta rupeaa puhaltamaankin. Helppo. Ekan 2 tuntia tappelet tämän laitteen kanssa, kun tuut jotakin tekemään. Ennen kuin pääset aloittamaan.
Jos olettaa tämmöiset laitteet, painat napista, niin se lähtee päälle ja se lämmittää. Ei. Nyt käynnisti. Tässä on malttaa. Ollaan liian malttamattomia. Nyt kun se lähti päälle, nyt mä ei kosketa mihinkään. Noniin, jumalauta. Täältä myös saadaan lisää lämpöä. Täältä on helppo. Kaukosäädi ei tietenkään toimi, kun siinä on tämmönen. Nyt meillä on lämmöt täysillä. Nyt ei kosketa mihinkään. Voidaan katsomaan vaikka nappua. Ja vähän sotkusta. Kukaan ei ryyppää, niin ei ole siivonnut tätä. Ja tarkoitus nyt, jos saa ton toimimaan, niin sit saisi tänne toisen putken tuosta, lämmittäisi tämänkin puolella. Toivoa, ja sit pääsee Kiinaan palauttamaan sen laitteen. En tiedä näkyykö se siinä kamerassa. Pohjata kaivo. Edellisestä aloituksesta puoli tuntia, kello on nyt 15 yli 7, silloin 15 vaille asti, kun katsottiin tuo lämpötila. Itse asiassa on 9 asteen lämpötila. Tuossa semmonen mittari, että saadaan mitattua kuinka lämpöä tuosta. Ei tuu kyllä kovin lämpöä vielä. Odotellaan 15 minuuttia ja katsotaan tuossa. Noniin. Nyt on tunti ollut ja ainakin pakoputki on sulahtanut lunta tuosta. Laitoin mä putkeen lisää, ettei ime tosta takaisin tosta reijistä. En tiedä, auttaako se. Ehkä. Tupehattu. YouTubelta irti on tämmönen hattu. No ei täällä ainakaan hiki tullut. No joo. Tunti 5 astetta. Se lämmintä puhaltaa, mutta ei se. Voi olla tietysti nuo fuskaa nuo ovetkin sen verran, mutta ei tää nyt oikein taida vakuuttaa. On se olla, että tässä on vielä säätöhommia, tässä ei se. Se olla, että se työntää niin paljon joka paikasta kylmää. Tää ovet on vähän huono. Muuten on kyllä hyvä. Noniin, käydään vielä katsomassa. No melkein 2 tuntia, tunti siitä edellisestä. Vähän vajaa 45 minuuttia. Miltä tää vaikuttaa? Lämmintä se puhaltaa. Ei tää ei nyt oikein. No nyt ollaan nollassa. Eli tunti 45 minuuttia, niin 10 astetta tää nyt on lämmittänyt. Joo. En tiedä. Jos lämmittäisi tän jollakin muulla tällä ylläpitäisi. Ei tää ainakaan nyt tällä pakkasella, niin tää ei toimi niin kuin minä oletin tämän toimivan. Tosi ovi on, tuo vähän fuskaa tuo ovi eikä ihan vähäkään. Mutta kyllä tää kaikilla muilla laitteilla tää kyllä on saatu lämpöiseksi ihan, että täällä pärjää ilman toppatakkiin. Esimerkiksi tuo kaasulämmittimellä. Mut. Kokeillaan joku päivä uudestaan.
päivälle tää testi nyt lopetetaan. Jaksaa enää marhata täällä. Ehkä se jotenkin saadaan joskus toimimaan. Tai sitten ei. Laittaa tänne puolelle, kun se tän pienen tilaa lämmittää ainakin. Mut joo. Ei muuta kuin editoimaan. Kiva kun katsoit.